tervetuloa Mikkelistä, Olli Hokkanen! Sä juot kokista? Kyllä. Ajattelit vetästä tommosen 1,5 litraa tosta. Joo. Niin nopeasti kuin mahdollista. Niin, se on tarkoitus. Että sä oot tämmönen kokiksen juoja kaveri. Kyllä se 1,5 litraa menee yhdessä illassa, että 3 tunnissakin. Sä ilmeisesti urheilet, kun sä et oo kumminkaan niinku ton lihavampi. No ennen kuin uintia harrastan pöydällä, niin... No silloin kun sitä juo, niin kyllä se 1,5 litraa menee paksun letkun kautta. Ei yksinkertaisesti pysty nielemään suppilosta. Ei toi mitään niinku ihmisen homma on kyllä. Terveys ja hampaat siinä menevät, mutta ei ole vielä menneet. Tää näyttää ihan hyvin kupliin ja Se on niin hapokasta. tasaisesti. Suomen ennätysyritys. 1,5 litraa kokista mahdollisimman nopeasti. Paikoillenne valmiit. Hep! Ei pysty, on niin hapokasta. Siinä. Siitä. Tällä kertaa kävi nyt näin. Olli Hokkanen, Suomen ennätys. Ihanne aika. 1,5 litraa kokista. 45 sekuntia. Kiitos käynnistä.